Miten aika? 6.05 aikaa 8.7.1.32. Joo, ja loppunopeutta 103.4. 103.4. Sitten tarjotaan tämmöistä numero 606. Kava XC 12 E. Ja pitäisi olla nimimerkillä Tykki. Veikkaan, että on. Miten oli Jusen veto? Juse veti 7.6014. Joo. Ja loppunopeutta 107.1. Se on pohja, se. Näin ne rupee pojat lämpeämään. Onko seuraava peli jo meillä valmiina 607 Suzuki XTR Tonninen Juha Karjalainen. Juha Huukulla jäi mitään muuta kuin Juhana palaa. Näyttää uskomattomalta tuo homma tuolla, mutta ei mitään, se on ihan ok, kun kaikki toimii, niin silloin asia on kunnossa. Karjalaisen Juha oli siis numero 607, mitäs Juhalle tuli ajaksi, ja 7.86.88. Joo, ja loppunopeutta 107.3. Se on pohja. Ja 608 Kawasaki XTR:llä Petri Määttä. Nyt joku hyvin piti tulla, että nyt käytää tulla paukkupohja. Se lähti kyllä sillain niin kuin pitääkin mennä. 608 Kawasaki oli siinä. Kyppi R, XZ. Ja aikaa 6 sekuntia ja 5.3. Se on pohjat ilman muuta jo ajasta, mutta mikään loppunopeus. Vaivaset 188. 188, se on ihan kova sana. Se on näissäkin kirjassa kova sana, täytyy sanoa. Ei mutta mitään muuta kuin uutta ruutua vaan, että Suzuki RC ja RF 900R ja Mileni Joppa. Tarkkaan kuulostaa tehokkaalta, joka alkaa kuutoselle, että 188 ja siinä ei tarvi enää partia. Ja sitten paukku sitten Mileni Jorman vehkeet piti ajan kanssa 7.40.6. Joo, ja loppunopeutta 151. Markka 51. Ja sitten tyrkätään numeroon 610 Suzuki GSR ZR Tonni Jantte Kela. Näytti kyllä nyt tässä kohtaa jo aika piuhalta, mutta alkaako kutosella, Marko? Kyllä. Veikkaan, että alkaa, joo. Silmä tottuu, joo. 6.5.06. Joo, ja loppunopeutta 181. 81, ei riitä. 8 on pohja. Sieltä on tulossa luokkavaihto. Ei oo vielä. 611 on seuraava numero. Ei oo. Ei oo. All right. Luokkavaihto sitten. Pannaan luokkavaihto päälle. Mikä numero? All right, vaihdetaan vaan luokkaa. Mulle Marko vähän aikaa kirjaa, niin me vaihdetaan luokkaa, eli mennään sitten luokkaan 700. Joo. Portti kiinni. Pari teka lukua, niin se on kämpillä.